ajatuksia toinen toistaa synkempiä, enkä pysty oikein muuta kuvaa rypenis. No niin, moro vaan kaikille, meikäläisen nimi on Jontoloksi ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämä video ajan on, että syksy saapuu, joo. Enää niinku periaatteessa on enää niinku 4 päivää ensi viikolla vielä, niin syksy saapuu. Ei oo enää kesä. Ei oo enää kesä. Sen jälkeen kun syyskuu saapuu ja... Joo. Näin on. Joo. Nyt on sitten syksy saapuu pian ja se on sitten viimeinen syyskuun tässä kämpäs. Ajatelkaa, olen asunut aina ei muutama syyskuun tässä kämpäs. 2017 saakka olen asunut tässä kämpäs. Näin on. Joo. Näin on. Äkkiä tää kesä menikin. Mut joo, se on moro. Tilaa kanavaa!